sitten Kupari-Pekka. No nyt oli sitten miehille ensimmäinen hyvästövuori. Meillä on 2 heittoa jäljellä tästä mitasta. No nyt tärkkyjä on varsin pienet, mutta niin se kun pienet tärkky, niin se ei voida hyväksi, jos ei silloin mennyt keskeltä. No niin, sitten se meni. Sitten Hemminki Otto. Ja onko se Vör Eero paikalla? Kohta menee kilpailuvuori paikalle. Läpi meni, mutta tuli yli asutus. Se oli kiikun kaasun, että sitä voi sanoa, että ei, hyväksytty suoritus muuten, ei ollut yliostuttu, mutta nyt pikkusen lisää poveria, niin siinä se on. Sivu meni valitettavasti 3 miinusmerkkiä. Onko Eero paikalla? Oliko Eero Vör paikalla? No tässä on varmaan, jos ei kaveri ole paikalle, hän saapuu, niin hänen on sitten heitettävä seuraavasta mitasta tämä paali tonne sitten, jos meinaa niinku pärjätä tässä, että ei oikein voi lähteä koko huvi-oluetta kiertämään ja kaveria etsimään. No nyt täällä on sellainen tilanne, että paikalla oli jo nää joku 3 tää jatkossa, että jos tämä Eero tänne ilmestyy, niin hänen pitää sitten heittää tonne, mikä tonne tuo siirretty. Niin Laitinen Rauli aloittaa, jos ei tää Vör Eero ole ilmestynyt paikalla. Keskeltä meni, mutta ei ollut korkeutta riittävä. No, se tänne.
niinku irtos toi paali tossa ennen aikojaan ja tulos oli. Ja seuraavaksi Siekkinen Ari-Pekka. Kyllä siinä nyt on tasapuolisti tuo pienet tossa, että tuo vähän sulkinnan paranee, että kyllä tuo äsken, joo, kyllä nyt tuota äskenkin meni vähän kyllä se ylättiin, kun se on särky, mutta niin, ai sehän nyt sitten sisään. Ihan se kävi edellisen kerran. No niin, se on hyväksytty suoritus. Ja sitten on Kupari Pekka. Se oli kyllä komea kaari, mutta pikkusen niinku oikealta. Se on mennyt jo pari metriä melkein kauempaakin, jos kohdalla oli. Ei mennyt. Elikkä onko tää Eero Förr yhdysynyt paikalle? Täällä on nyt sillä tavalla, että täällä on tämä Ari-Pekka Siekkinen on heittänyt tästä mitasta tänne sisään ja tää ero ei ole ylitystynyt, eli tässä pitää nyt uusia sitten niin kuin naistenkin kohdalla. Eli naisilla on Rauli Laitinen ja Kupari Pekka uusi nyt Homeri ja Bronssitilalla.